Tervetuloa Eevan kirjaklubiin. Mun nimi on Mari Paalosalo Jussinmäki ja mä olen Eevan päätoimittaja ja kova kirjasieppo. Me keksittiin Eevan kirjaklubi siksi, että me haluttiin luoda paikka, jossa kirjailijat ja lukijat voi kohdata ihan kaikessa rauhassa ja puhua siitä, mikä on elämässä kiinnostavaa, kuten kirjoittaminen ja lukeminen. Pari käytännön asiaa ennen kuin esittelen tämän illan vieraan. Mikit ja kamerat on teillä siellä kotona pois päältä, eli voitte ihan rauhassa keskittyä kuuntelemaan ja katsomaan. Mutta jos haluatte osallistua, mitä tietysti toivon, niin tuossa chat-ikkunassa, tuossa kohtaa suunnilleen, voi osallistua. Mä luen siitä niitä kommentteja ja poimin sieltä kysymyksiä sitten Hannalle illanvieraalle esitettäväksi, jos ja kun on semmoinen sopiva hetki, niin kuin varmasti on. Mä oon saanut myös kysymyksiä etukäteen sähköpostilla. Kiitos niistä. Ne on tässä mukana tässä tämän illan keskustelussa. Jos toi chat-ikkuna häiritsee, jotkut ei tykkää, että siinä vilisee niin paljon, niin tuossa suunnilleen ainakin mun ruudulla tuossa puolivälin kohdalla on tuonne punainen palkki, missä on 3 valkoista pistettä. Siitä sen saa sen pois näkyvistä, sen chat-ikkunan. Ja Nyt tästä, jos teille tulee jotain teknisiä ongelmia, niin kannattaa kokeilla tulla uudestaan tonne sen linkin kautta. Ja saatte kaikki myös tämän tallenteen sit sähköpostilla, linkin tallenteeseen sähköpostinne, että sitten voi katsoa sen jälkikäteenkin. Tästä keskustelusta tehdään podcast, joka ilmestyy sitten myöhemmin. Nyt mä sekannuin, kun tuossa väitetään, tai sanotaan, että esittely silloin oli Anna-Leena Härkösen, joka oli viime kerralla mukana, mutta korjattu kuulemma. Mutta joka tapauksessa tänään Anna-Leena Härkönen ei ole pikauusintona täällä. Tämän keskustelun jälkeen myös teidän mailiin tulee linkki palautekyselyyn, ja siihen kannattaa ehdottomasti vastata, koska me arvotaan kaikkien palautetta antaneiden kesken 3 tämän illan vieraan kirjaa. Eli se on semmoinen hyvä kannustin. Ja me ollaankin saatu ihan hirveästi aina palautetta, kiitos niistä. Täällä on varmaan paljon ihmisiä, jotka on monetta kertaa tiedän, että moni on vakiovieraita ja se on ihanaa. Mutta mennään asiaan. Meidän tämän illan vieras on kirjailijana tuore, mutta taiteilijana konkari. Hän on tanssia ja koreografia ohjaaja, joka on työskennellyt paljon yhteiskunnallisten aiheiden parissa. Hän on tehnyt yhteistyötä lasten ja miesten ja narkomaanien ja huipputanssijoiden kanssa. Ja puolisonsa Mikko Kuustosen kanssa hän on tehnyt myös Kimpassa ohjelmaa, eli moni on tuntee hänet sieltä. Hänet on palkittu muun muassa Pro Dance-palkinnolla. Tänä vuonna hänestä tuli kirjailija. Ainoa kotini teos on myynyt huikeat 40 000 kappaletta, mikä on esikoisromaanille aivan valtava saavutus. Ja se on myös arvostelumenestys ja mun omassa somekuplassa se on saanut sellaista ihan hurmioituneen vastaanoton, että ihmiset on kertonut huuto itkeneensä lenkillä kuunnellessaan sitä kirjaa. Hän on myös 4 lapsen äiti, kurinalainen boheemi ja asialle omistautunut leipoja. Tervetuloa Hanna Broterus. Kiitos. Kiitos Mari. Hauska, että olet täällä. Miten itse esittelisit itsesi? Kiitos, sä esittelit jo ihan huuman monipuolisesti. Ei mulla ehkä ole siihen nyt mitään lisättävää. Kiitos. Meidän edellinen vieras Anna-Leena Härkönen halusi kysyä sulta, että tuntuiko esikoiskirjan julkaisu samalta kuin ajattelit, että se tuntuu? Miten on? No, itse asiassa se julkaisu itsessään, nyt kun oli koronavuosia, ei ollut mitään julkkareita ja näin, niin se ei ollut ehkä semmoinen niin kuin tunteellinen jotenkin. Se, totta kai se tuntui ihanalta saada se kirja käsiin ja haistaa sitä. Ja se kansi on musta niin ihanan tuntunen, että se tuntui musta vähän niin kuin iholta, niin se tuntui ihanalta. Mutta muuten niin kuin, ehkä ne suuret tunteet oli siinä kirjoittaessa ja sillä hetkellä, kun sitten luovutin sen käsikirjoituksen, niin kuin tiesin, että nyt se lähtee painoon, niin se oli jollain tavalla iso hetki. Joo. Kerro, miten susta tuli kirjailija? Miten se meni? Se oli hauskaa, kun itse asiassa sit, kun kirja oli ilmestynyt, niin mun äiti sanoi, että
sähän oot aina kirjoittanut. Että sä kirjoitit aina lapsena, istuit omassa huoneessa ja kirjoitit. Ja se on semmoinen muisto, jota mä en muista. Mä en niin kuin muista, että mä oon kirjoittanut, mutta mulla on semmoinen tunne, että mä oon aina niin kuin sisälläni kirjoittanut kirjaa. Ja muutama vuosi sitten mä aloin haaveilla siitä ihan konkreettisesti, että niin oikeastihan mä voisin haaveilla tästä. Sitten mä lähdin Pariisiin yksin ensimmäistä kertaa elämässä. Niin kun oli aukesi tämmöinen kuukaudeksi mahdollisuus olla yksin. Ja sitä tekstiä lähti vaan niin kun tulvimaan mun sisältä. Että se oli niin kun, se ei ollut mikään semmoinen, että olisin hirveästi harkinnut, että nyt mä alan kirjoittaa kirjaa. Vaan se oli vaan semmoista, että tekstiä tuli ja sitten sen jälkeen vasta monien sattumusten ja kohtaamisten kautta niin kun tarjosin sitä sit VSOille. Joo. Millaista yhteistyötä sä teit kustannustoimittajan kanssa? Oliko se tiivis vai kerro vähän siitä? Meillä oli tosi ihana semmoinen niin kuin, alusta asti hyvin niin kuin, luottamuksellinen ja syvä suhde. Koronan takia me ei nähty kuin muutaman kerran ja yksi niistä kerroista oli semmoinen niin kuin, ratkaiseva aika siinä alkuvaiheessa. Hanna, hänkin on nimeltään Hanna Fudas ja mä oon hänelle äärettömän kiitollinen. Hän on aivan ihana ihminen ja jotenkin niin kuin, hän oli mulle hirveän tärkeä, että vaikka me ei tavattu usein, niin me WhatsAppattiin paljon ja oltiin sähköpostiyhteydessä ja hän oli äärimmäisen rehellinen mulle ja se niin kuin edesauttoi sitä, että koska mäkin halusin olla äärettömän rehellinen, niin se oli jollain tavalla semmoinen puhdas ja paljas se suhde. Ja mä tiesin, että mä voin luottaa häneen. Joo. Mulla oli myös kustantaja Anna-Riikka Carlson, joka oli toisena siinä. Niin kuin, meillä oli oikeastaan, mä koen, että oli semmoinen vähän niin kuin kolmio, jossa mulla oli kauhean turvallista olla sen kanssa. Miksi juuri tämä kirja syntyi? Mitä arvelet? Mä en tiedä, mikä muu se olisi voinut olla. Et se oli, mulla oli suuri tarve niin kun kohdata itseni ja tulla jollain tavalla niin kun vastakkain semmoisen oman sieluni kanssa, jossa mä koin, että mä olin elänyt elämää, jossa mä olin niin kun koko ajan vähän sillain niin kun ikään kuin mukamassa tai melkein tai jotain näin, että mä halusin olla täysin totta. Ja sen toi prosessi teki, että musta tuntuu, että semmoinen niin kuin elämän tuulilasi on kirkas nyt. On se hienosti sanottu. Tää on tosi, no niin kuin sä sanoit, tosi rehellinen kirja, tosi paljas kirja, ainakin sillä, niin mä luen sitä. Musta tuntuu hassulta. Mä sanoin nyt ihan tämän suoraan. Mä luin tätä niin kuin tämä kertoo sinusta. Tämä on autofiktio ja mä ymmärrän, että se ei ole totta, koska kaikkihan muistot koko ajan muuttuu, kun niitä käsittelee ja jokainen muistaa eri tavalla. Mutta häiritseekö sua se, että mä ajattelen, että sä olet siinä tässä kirjassa? Tai niin kuin, että lukija ajattelee sitä? Ei mua häiritse mikään. Mun mielestä jokainen lukija lukee ja katsoo ja kuulee tämän maailman niin kuin omalla tavallaan. Ja se on musta hienoa, jos sen kokee totena, että se on lukijalle totta, niin se on oleellista. Ei se, onko se kirjaimellisesti totta ollut niin kuin kirjoittaessa, mutta silti mä koen, että mä olen ton prosessin kanssa ollut totta itselleni. Ja sen me ollaan musta velkaa niin kuin itsellemme. On myös tosi arvokasta lukijalle päästä toiseen niin kuin toisen ihmisen tavallaan mieleen ja sisään ja nähdä maailma ja kaikki hänen kauttaan. Muhun teki suuren vaikutuksen esimerkiksi se, mitä sä puhut, käsittelet sun kehoa siinä. Siinä on se kohta, missä sä käyt oikeastaan sun koko niin kuin, kehon täältä päälaelta varpaisiin asti hyvin yksityiskohtaisesti. Ja se on tosi vaikuttavaa tämmöiselle ihmiselle, jolle keho on lähinnä niin kuin, keino siirtää aivoja paikasta toiseen. Et ei, mulla ei ole niin kuin, kehollisuussanaa, mulle ehkä vaikea ja käsite on vaikea. Niin, kerro miltä, siis onko sä aina ajatellut niin? Liittyykö se siihen, että sä oot tanssia alkujaan? Puhu siitä kehollisuudesta.
mielessä on kauhean vaikea niin kuin purkaa itseänsä sellaisiksi niin kuin palasiksi ja jollain tavalla osata niin kuin järjellisesti selittää, mikä ikään kuin on johtanut seuraavaan. Mutta kyllä mä niin kauas kuin mä muistan lapsuudessa, niin mä oon kokenut asiat hyvin kehollisina. Ja mä muistan esimerkiksi mun opettajat koulusta ihan ala-asteelta asti, niin mä muistan hyvin tarkkaan heidän niin kuin keholliset olemukset ja ryhdit ja hiukset ja lihakset ja suonet ja sormet ja hajut ja kaikki siis semmoiset, niin kuin, ja missä kohtaa he oli, niin kuin kuinka kaukana tai lähellä he oli mua. Että semmoinen jonkinlainen kinesteettinen ymmärrys ja kiinnostus maailmaan on ollut mulla aina. Ja mä luulen, että me ollaan vain ihmiset, me ollaan erilaisia. Joku, niin kuin sanoit, niin sulla joku toinen asia on niin kuin vahvistunut ehkä sen myötä, mitä on tehnyt tai mistä on ollut kiinnostunut. Mä oon aina ollut kaikista eniten kiinnostunut ihmisestä niin kuin, kehossaan ja ihmisten välisistä suhteista tilassa. Joo. Sä oot nyt alkanut tehdä myös kehotyötä, eiks vaan? No siis mä oon tehnyt, mä koen, että olen niin kuin ruumiillisen työntekijä ollut aina, just sen tanssijuuden ja tanssitaiteilijuuden kautta. Mutta nyt mä oon muutaman vuoden ollut tuolla lääkärikeskus Aavassa Virtastudiolla tehnyt kehotietoisuusvalmennusta. Joo. Mitä siinä tapahtuu? Tämä nyt menee vähän kirjallisuuden ohi, anteeksi kaikki, mutta mua kiinnostaa nyt tämä hiukan. No se on hyvin niin kuin, se riippuu täysin siitä, kuka ovesta tulee, että mulla on pariskuntia ja yksilöitä, jotka tulee sinne jonkun kysymyksen kanssa tai sitten vaan haluaa niin kuin, tulla ymmärtääkseen omaa kehomieltään paremmin. Ja me tehdään siellä kehollisia harjoituksia, kirjoitusharjoituksia, puhutaan. Siihen liittyy kosketusta, jos se tuntuu tästä tulijasta hyvältä ja oikealta ja mahdolliselta. Mä uskon niin kuin kosketuksen voimaan paljon. Ja, et mä käytän tämmöisiä taidelähtöisiä menetelmiä niin kuin, ja hyvin niin kuin, mulla ei ole semmoista sapluna, että näin me aina teemme, mutta se on niin kuin, se on työskentelyä, jossa ei mitata sitä peilistä katsomalla, että miltä tuntuu tai miltä näyttää, tai ei katsota jostain niin kuin älylaitteesta, että mikä on syke tai paljonko on joku ympärys. Se ei ole mitään, niin kuin, mitä voi mitata, vaan sen hakemista, että minkälaista minulla on elää tässä kehossa, koska se on musta se upea ainutlaatuisuus meillä ihmisinä, että mä en voi väittää kenenkään muun puolesta, että mä tietäisin, minkälaista hänen kehossaan on elää. Meillä on jokaisella vaan se oma ainutlaatuinen keho ja se koko meidän historia on siellä kehossa. Ja joskus siellä on lukkoja ja tukkoja ja vääristymiä, luuloja, uskomuksia, jotka on niin kuin syntynyt elämän tapahtumien varrella. Niin niitä voidaan niin kuin putsata ja avata ja liikuttaa, tuoda uusia näkökulmia. Ensimmäinen yleisökysymys tuolta Tytiltä. Onko sun vaikeampaa ilmaista itse asiassa tanssimalla vai kirjoittamalla? No ne on molemmat mulle hyvin luontaisia tapoja. Ja tätä on kysytty mut monta kertaa, että kuinka mä oon nyt hypännyt sinne kirjallisuuden tai kirjoittamisen puolelle. Mut se on mielenkiintoista, koska mä en koe, että mä oon mennyt mihinkään eri tilaan. Koreografia-sanakin on suomennettuna niin kuin kuorokirjoittamista. Ja mulle tanssiminen ja kirjoittaminen on aivan niin kuin, ne menee aivan lomittain. Eli mä sanoisin, että kumpikaan ei ole sinänsä vaikeaa. Aikaisemmin mä sanoin ennen kirjan kirjoittamista, että tanssi alkaa siitä, missä sanat loppuvat. Mutta nyt mä oon ehkä vähän eri mieltä, koska niiden täytyy vuorotella. Mitä samaa niissä on? No ne on musta hyvinkin, niin kun, hyvinkin paljon samaa. Niiden tekijänä, kirjoittajana mä oon ihan yksin, mikä oli mulle vähän semmoinen vaikea pala. Ja siksi just kustannustoimittaja oli ehkä erityisen tärkeä mulle. Myös muut tukijoukot
mun aviomies ja lapset tietysti kohdissa, että mä kaipaan sitä yhteisöllisyyttä, mihin mä oon tottunut tanssia ja niin kuin näyttämötyötä tehdessäni. Niin se oli vähän semmoinen kylmään veteen putoaminen, että ai niin, mä todella olen yksin kirjoittamassa. Se oli myös ihanaa. Se oli myös ihanaa olla siinä ensimmäistä kertaa. Tätä kirjaa moni täällä kommentoissakin sanoi, että tosi rohkea kirja. Mistä sä sait rohkeuden kirjoittaa näin? Sä oot aika raaka itseäsi kohtaan, aika paljastat itsessäsi asioita, joita useimmat ehkä niin kuin ei kerro kenellekään, tai ainakaan kirjoita niistä koko kansalle. Mistä se tuli? Mulle niin kun, mun pikkusisko kuoli 10 vuotta sitten rintasyöpään, ja se oli mulle semmoinen niin iso menetys ja järkytys, että mua nuorempi, mun ainoa sisko, lähtee täältä pois, hän kuolee ja niin kuin varoittamatta tietyssä mielessä, niin se tapahtumana niin kuin, vei mut jotenkin siihen ajatukseen, että et miksi mä säästelisin tai miksi mä jotenkin himmaisin elämääni tai luovuuttani tai miksi mä en olisi rohkea. Koska et mä en halua, enkä voi elää siinä semmoisessa harhassa, että elämä jatkuu ja tulee toinen mahdollisuus ja näin, että et semmoinen heittäytyminen, luottaminen, että elämä kantaa, kaikki järjestyy, kaikenlaisissa niin kuin kriiseissä. Mun lukee nytkin näytön säästäjässä, että Hanna, kaikki järjestyy. Se on mun semmoinen, niin kuin, mitä mä mantraan, että ja niin mä uskon, että se on. Ja jotenkin myös se semmoinen, just kun on saanut sen etuoikeuden, että on saanut työskennellä ihmisten kanssa, ihmisten kehojen kanssa, ja ihan toi vastaanottotyö myös, että ihmiset on tullut hyvin henkilökohtaisten asioiden kanssa niin pyytämään apua, niin kuin nöyränä olen siinä hetkessä, ja mun mielestä meidän ajasta, niin kuin, tästä ajasta puuttuu joku se semmoinen niin kuin uloshengitys ja semmoinen, että hei, me ollaan kaikki ihmisiä. Et, ei me ollaan vähän erilaisia, mutta suurimmaksi osaksi me ollaan kuitenkin samanlaisia. Meillä on kaikilla murheita ja meillä on kaikilla hankalia juttuja ja meillä on kaikilla iloja. Ne on vähän erilaisia, mutta jos me uskalletaan jakaa niitä ja ne, niin me ollaan paljon vahvempia. Siksi mä olin rohkea. Sä kerrot paljon tässä kirjassa myös sun lasten ja puolison ja vanhempien hyvin henkilökohtaisiakin asioita. Miten sä puhuit sä siitä etukäteen heidän kanssaan? Miten te hyväksytikö sä tavallaan heillä nämä asiat vai miten se meni? Se on myös yleisöä kysymys. No tässä kohtaa mä haluan nostaa tämän autofiktiosanan, vaikka mä vähän niin kuin olen jo allerginen sille. Mä pidä siitä sanasta kauheasti, koska musta kaikki taiteilijan työ, jotta se voisi olla koskettavaa, niin sen täytyy ammentaa sieltä omasta. Mutta että mä haluan myöskin suojella mun läheisiä ja niin kuin, en halua heistä paljastaa mitä, että siinä on se lempeys tämän yllä, että se on romaani. Ja siksi en halua niin kuin puhua heistä, enkä kokisi reiluksi puhua heistä, kun he ei ole tässä mukana. Mä en, tätä romaania ei kukaan lukenut, paitsi mun mies luki sen ennen kuin se lähti painoon. Joo. Koska se tuntui musta oikealta niin. No, haluatko kertoa, että onko ne kommentoineet sitä ne sun läheiset vai onko se asia johtaa? Totta kai, ja ollaan niin kuin puhuttu paljon ja vähän itkettykin. Ja niin kuin, aina se on niin, että kun läheinen ihminen tekee niin tai näin tai ei tee mitään, niin se koskettaa niitä läheisimpiä. Mm.
Muuten sä oot saanut tästä ilmeisesti todella paljon palautetta tästä kirjasta. Kerro vähän, mimmosta. On, ja siis mä haluan vielä lisätä, että olen saanut myös läheisiltä, ja niin kuin mä koen, että se on, sitä on niin kuin, lähentänyt mua. Ihan niin kuin jotenkin, niin kuin mä sanoin, että kuva on jollain tavalla kirkastunut, niin tota, joo, että ei niitä, vaikeat tunteet ei tarkoita sitä, että se olisi niin kuin huono juttu, vaan että jos ei puhuta, niin silloin on musta huonosti asiat. Niin, palautteesta, niin joo, siis mä en ole ikinä, mä oon tehnyt kohta 30 vuotta ammatikseni työtä taiteilijana, en mä koskaan saanut tämmöistä palautevyöryä suorastaan. Edelleen niin kuin päivittäin tulee hyvin henkilökohtaisia viestejä ja kirjeitä ja niin kuin ihan hirveän koskettavaa se, että ihmiset on niin kuin lukeneet tota, ja just niin kuin sä sanoit, niin että on tullut paljon tunteita, mutta myös semmoinen joku, että mäkin haluan uskaltaa. Asia sieltä nousee niistä palautteista ja et kiitos rohkaisusta. Että, ja myös on tullut niin kuin miehiltä paljon sitä, että nyt mä ymmärrän mun vaimoa tai naisystävää tai tytärtä tai niin kuin paremmin. Et kyllähän toi on vahvasti niin kuin naisen kirjoittama kirja, mutta ei mitenkään vain naisille. Joo. Kaikista ihanin oli musta pari päivää sitten tuli joltakin tuntemattomalta naiselta sellainen viesti, että hän kuuntelee kolmatta kertaa nyt tätä kirjaa ja että hän on aivan koukussa tähän, mutta tänään hän tajusi, että hänen vauvansa on sun ääneen koukussa, että se ei nukata enää, ellei sun ääni ole tää koko ajan kotona. Mahtava. Ja iltasatoja lapsille myös. Sitten sama. Yleisökysymys tuli ennakolta. Miten kirjan kirjoittaminen muutti sun elämää? Ja tähän liittyy Jaanan kysymys tuosta chatista, että kun elämän tuulilasi nyt on kirkas, niin mitä sieltä näkyy? Varmaan niin kuin sama asia ehkä vähän. Niin. Anteeksi, mikä se oli se ensimmäinen kysymys? Se sun... Miten kirjan kirjoittaminen muutti elämää? Niin kuin, mikä sinussa muuttui tai sun elämässä muuttui tämän kirjan myötä? No, musta tuntuu just se, että se semmoinen melkein rehellisyys on muuttunut suoruudeksi. Semmoiseksi, että kun mä kuitenkin koen, että mut on kasvatettu kiltiksi, mikä on niinku varmaan semmoinen sukupolviasia ja ehdottomasti niinku mun mielestä hyvä asia. Et mun mielestä kiltteys on kauneutta ja se on niinku hyvää, mutta se voi mennä niin kuin överiksi ja musta tuntuu, että mulla oli tullut aika paljon sellaista jotenkin että niin kuin mielistelyä tavallaan elämään tai semmoista, että mä olen olevinaan niin kuin tonne vähän niin kuin heille tota ja toisille tota ja näin ja mä niin kuin mä olin hyvin sillain niin kuin itseni periferiassa ikään kuin elin enkä kuunnellut sitä miltä musta tuntuu. Ja sitten oli niin kuin kaikenlaisia psykosomaattisia oireita tai semmoista, että tuntui, että mulla on vaikeaa olla mun kehossa. Ja se johtui siitä, että mä en itse asiassa osannut tai uskaltanut olla sitä, kuka mä olen. Niin kuin olla aidosti minä. Mä pelkäsin, että se ei riitä tai että se on jotenkin huono. Ja se kuvan kirkastuminen tarkoittaa sitä, tai mun kohdalla, että nyt se niin kuin aitouteen pyrkiminen on semmoinen johtotähti mun elämässä. En mä sitä aina osaa olla, mutta mä pyrin siihen ja haluan kannustaa muitakin siihen. Voitko sä antaa joku esimerkki, mitä sä et olisi ennen tehnyt, mutta nyt sä teet tällä tietyllä tavalla? Tai? No, musta se on ihan semmoisessa niinku keskustelussa, mä huomaan usein, että mä en koukkaakaan sitä kautta, että mitäs toi toinen nyt haluaisi, että mä vastaisin, vaan mä sanon just niin kuin, miltä musta tuntuu. Tai että jos
niin kun, jos mä en halua vaikka lähteä johonkin, niin mä en rupea ajattelemaan, että sieltä nyt hirveästi puuttuisi jotain, jos mä en lähde. Ja mä nyt vaan lähden, koska kyllä mun täytyy. Vaan sen sijaan mä myönnän, että okei, mulla ei, mä en jostain syystä halua tai jaksa tai voi, niin kun, voi itseni kannalta lähteä, joten mä en niin kuin ajattele enää, että mä oon niin tärkeä ihminen, että maailma ei pyörisi, jos mä en lähde. Ja sitten se on oikea ratkaisu, koska mä voin paremmin ja ehkä siellä jossain tilanteessa muilla on kivempaa. Tai toi on ehkä hassu esimerkki, mutta... Ei mä ainakin saa hyvin kiinni tuosta. Niin, ja. Ihan niin kuin, että jotenkin armahtaa itseään. Myös ihan semmoisessa, että jos mä haluan lähteä verkkareissa kauppaan, niin mä lähden verkkareissa kauppaan, enkä mä mietin, että mitä muut ajattelee musta. Jos mä haluan laittautua kauniiksi, niin mä teen sen. Tai jos mä haluan, ihan niin kuin no, tuossa romaanissa isona aiheena on syömishäiriö, ja niin kuin, sekin on semmoinen, jotenkin niin kuin semmoinen iso aihe ja issue ollut mun elämässä. Ja siinä mä oon myös mennyt siihen sellaiseen, että mitäköhän muut toivoisivat, että mä söisin. Ja joka on ihan hullua, että näin onnekkaita kun ollaan, että meillä on ruokaa ja meillä on jopa valinnanvaraa, niin eihän se ole kenenkään muun. Niin kuin, ei mun tarvitse kenenkään mieliksi syödä tai olla syömättä. Tuossa kirjassa on hieno mun mielestä rakenne se, kun sun tytär lähettää sulle viestin, jossa sanoi, että äiti, sinulla on syömishäiriö ja me emme puhu siitä ja se tuntuu pahalta. Ja sit sä niinku itsekin tavallaan alat myöntää. Ensin sä suutut ja sä käyt niitä eri vaiheita läpi siinä ja sit lopulta sä niinku myönnät sen tavallaan. Siitä tulee siihen kirjaan. Nyt täällä on suurin osa, ei ole vielä lukenut sitä, mutta suosittelen, kannattaa hankkia. Melkein puolet on jo lukenut sentään. Niin että tässä on nyt vähän spoileria ehkä, mutta ehkä se ei pilaa lukukokemusta. Niin kerro, miten se rakenne syntyy? Oliko se niinku ihan ajateltu vai... Sä jätät sen kirjoittamisen prosessin vähän tuossa kirjassa näkyviin, kun siinä on niitä Pariisi-kohtia, jossa on. Ja sitten tavallaan niinku lukija pääsee siihen sun ajatusprosessin keskelle, mikä sekin on musta tosi hienoa, että se pääsee mukaan siihen sun ajatuksen kehittymiseen. Niin oliko se tietoinen ratkaisu? Oli varmaan tyhmä kysymys, mutta kysyn. Joo, se oli tietoinen ratkaisu. Ja ehkä mä en halua sitä just ihmisille, jotka ei ole vielä lukenut, niin tätä kirjeitä ja niihin vastaamiskohtaa sen enempää avata. Mutta ehkä just toi, mitä sä sanoit, että mä sanon siinä, että mulla on tavallaan syömishäiriö, niin mä nyt niin kun otan pois sen sanan tavallaan, vaan mulla on syömishäiriö ja mä oon hävennyt, mä oon piilottanut sitä asiaa, mä oon niin kuin kiertänyt ja mutkitellut sen kanssa, koska mä oon ajatellut, että verrattuna mun lähellä oleviin ihmisiin, joita mä oon niin kuin tanssimaailmassa niin kuin lukuisia, niin mä oon aina verrannut itseäni, että verrattuna tohon tai tohon tai tohon, niin mulla ei ole tai mulla on sitä ja tätä. Ja toi on niin kuin yksi semmoinen asia, joka on kauhean raskasta koko ajan elää niin, että mä vertaan itseäni muihin. Peilin kautta, arvosanojen kautta, menestymisen kautta, jonkun ihmeellisen niin kuin statuksen tai jonkun iän, onko mä nyt vanha vai nuori vai mikä mä olen. Et sen sijaan, että ei se ole oikeastaan, sillä ei ole merkitystä. Ja myös se semmoisen, niin kuin, että mun mielestä kaikilla meillä ihmisillä on häiriöitä. Kaikilla meillä, no en tiedä. Jos joku sanoo, että hänellä ei ole mistään asiasta riippuvuutta, niin onneksi olkoon. Mutta uskaltaisin tällä elämänkokemuksella niin kuin jo väittää, että lähestulkoon meillä on kaikilla kaikenlaisia häiriöitä. Ja mua on aina henkilökohtaisesti kiinnostanut toisissa ihmisissä häiriöt ihan eniten. Se on niin kuin, niistä mä oon tehnyt mun teoksen. Ja kuitenkin se on ollut jollain tavalla sitä, että kun mä oon tunnistanut mussa itsessäni on häiriöitä ja kummallisuuksia, niin se on ollut musta niin kuin herkullista tuoda niitä ilmiöinä näyttämölle. Et häiriöt on ihania. Niistä voi, ne saa olla. Ei se mitään. Mitä häiriö, jos ei olisi häiriöitä, niin
elämähän on niin kuin, mitä se sitten on? Se on ehkä sitten kuollut jo. Elämä on häiriö. Hieno slogan. Tuon mä laitan ehkä mun näytön säästäjäksi. Muuttiko tämä tunnustus, kun sä tunnustit itsellesi, että sulla on syömishäiriö, niin muuttiko se sun suhtautumista itseesi sallivammaksi? Vai mitä se teki sulle? Jollain tavalla, siis et en mä sano, että se on helppo asia, mutta se on niinku, nyt musta tuntuu siltä, että mä en häpeä sitä, mä en piilota sitä, koska niin kuin muissa ihmisissä se on helppo huomata, että se, usein se asia, jota piilottelee, niin se huutaa heissä. Ja joten musta tuntuu, että varmaan ei kukaan mun läheisistä ollut yllättynyt, jos mä nyt sanoin, että mulla on syömishäiriö, niin ne on kaikki häiriö. No todellakin, ainahan sulla on ollut. Mutta mä oon itse luullut, että ei kukaan näe sitä musta. Että mulla on kaikenlaisia vaiheita, tota mä väistän ja tota mä kierrän ja tota mä himoitsen ja tota niin kuin, että so what? Et, joo, on mulla ainakin niin kuin jonkin asteen helpompaa, koska puuttuu se semmoinen, että toi varmaan toivoisi, että mä söisin näin, joten mä nyt söisin näin. Tai... Joo, mutta syöminen on niin iso, meidän pitäisi ottaa uusi sessio tai vuoden sessio, se on niin iso ja tunteellinen asia. Joo. No, palataanko takaisin kirjan prosessiin? Mua kiinnostaa aina ihan hirveän paljon se, miten kirjat syntyvät. Mistä se tietää, että se kirja on valmis? Milloin lakkaa, niin kuin, että nyt ei enää tee tätä? Kirjoititko sä uudestaan asioita? Onko se sun tapa työskennellä? Mä oon huono kirjoittaa uudelleen. Mä oon huono, myös jos mä neulon villapaitaa, niin jos mulla on virhe siellä, niin mä heitän niin kuin mieluummin sen roskikseen koko villapaidan, kun rupean purkamaan. Ja sit niin kuin, että mä oon hyvin kärsimätön ihminen. Ehkä niin kuin ikä ja äitiys on kasvattanut musta vähän kärsivällisemmän, mutta se on semmoinen mun niin kuin heikkous. Niin kyllä mä totta kai niin kuin joitakin osioita kirjoitin ja niin kuin varsinkin siivosin sieltä paljon tavaraa pois. Varmaan toinen romaanillinen meni roskikseen, mutta en mä sillä niin kuin mitenkään alusta uudestaan kokonaan kirjoittanut. Että... Joo. Millaisia sun työpäivät oli silloin, kun sä kirjoitit intensiivisimmillään? No, hyvin semmoisia, niin kuin, mä oon kauhean semmoinen fiiliskirjoittaja, että mä en osaa mennä kirjastoon ja istua siellä 6 tuntia kirjoittaa, vaan mä tarviin ensinnäkin liikettä. Mä tarvin niin kuin sopivan paikan, joka välillä oli joku hälinä jossain torilla ja joskus se, niin kuin semmoinen viimeisin hiljaisin nurkka kotona lattia. Mun on hankala kirjoittaa pöydän ääressä, koska se on jotenkin musta tuntuu, että ajatus niin kuin hidastuu ja lakkaa vähän tässä istuma-asennossa. Ja siksi mun täytyy, just siellä Pariisissa mä usein, niin kuin, mä välillä tanssin ja sit mä kirjoitin ja sit mä lähdin juokseen ja sit mä kirjoitin ja sit mä niin kuin sanelin puhelimeen jotain. Ja siis, et mun kirjoittaminen on ihan vähän sekopäistä. Joskus mä aina löysin semmoisen rauhan ja se oli aika ihanaa, mutta niin kuin, jos se tapahtui usein sit luonnossa, että mä olin maalla tai jotenkin sillä, että oli vaan ihan hiljasta, niin se maisema tuntui tärkeältä, että se on. Siellä ei tapahdu muuta kuin linnut lentää tai vettä sataa. Mutta joo, hyvin, hyvin semmoista ailahtelevaa se mun kirjoittaminen aikataulullisesti on. Kauan se kesti? Kuinka? Sä aloitit 2018 siellä Pariisissa. Joo. Sitten, no ja sitten 2019 keväällä mä sain kustannussopimusta. Sitten siitä niin kuin sen vuoden mä kirjoitin aika tiukkaa tahtia. Kyllä. Joo. Joo. Mitä sä kirjoitat nyt toista romaania, luin jostakin. Kerro siitä, mitä haluaisit kertoa siitä? No, mä oon semmoisessa vaiheessa, mä oon vähän semmoinen kuvaveistäjä vaiheessa, musta tuntuu, että mulla on tarve niinku kuljeskella ja kohdata ihmisiä ja kirjoittaa niinku sanoja ja lauseita ja mä en
se alkaa sieltä niin kuin paljastua sit se ydin, mistä mä kirjoitan. Mä en osaa siitä vielä kertoa sen enempää. Et jotenkin tämä ainoa kotini on sillä lailla vahvasti vielä tässä hengittää mun kanssa koko ajan ja kiitos lukijoille kaikista ihanasta palautteista. Ja mulla on, niinku semmonen, mulla on ihan tosi suuri tarve päästä opettamaan, niinku, ja, tai ei mitenkään sillä ylhäältä alaspäin opettamaan, vaan jotenkin mä kaipaan sitä semmoista yhteisöllistä tekemistä ja ryhmätilanteita. Ja siksi aion aloittaa tämmöisen ainoa kotini kehotietoisuustyöskentelyn, johon lähipäivinä toivottavasti laitan Instagramiin ilmoituksen siitä, että missä se alkaa. Ja joo, sitä mä odotan tosi paljon. Kiinnostavaa. Nyt tää tulee varmaan paljon ihmisiä. Seuraamme sinua Instassa siis. Joo. Niin, tää kirja on sun mukana. Sä oot käynyt paljon tästä, niin kuin nyt voi käydä puhumassa korona-aikana tai muuta. Mikä on yllättävintä, mitä sulta on kysytty siitä? Tai vastaavasti yleisintä, mitä ihmiset haluaa tietää? Yllättävintä. Mikähän olisi yllättävintä? No mikä on yleisintä? Aloita siitä, ehkä yllättävä tulee myöhemmin mieleen. Joo, yleisintä, en tiedä kysyykö ihmiset niin paljon, he enemmänkin on niinku kirjoittanut mulle siitä, mitä se on heissä herättänyt. Ja se on just se semmoinen, no siis tosi monet sanoo, että he itkee ja itkee. Mutta sitten myös onneksi jotkut sanoo, että he nauraa joistain kohdista. Ja niin, no se itse asiassa se semmoinen samaistuminen, että tosi monilta itselleni tuntemattomilta ihmisiltä on tullut semmoinen viesti, että miten sä oot voinut kirjoittaa mun elämästä. Että jokin on semmoista yleistä, niin yleistä ja kuitenkin ehkä niin kuin piilossa ollutta, joka on sitten koskettanut. Mä luulen, että jos kertoo itsestään sen, mikä ehkä niin kuin, mitä haluaa sun, mitä ei kehtaisi sanoa ja kertoo niin kuin hyvin yksityisen asian, hyvin yhteiskunnassa, niin siihen on tosi helppo, koska se on meillä kaikilla. On joku sellainen asia, mitä me niin kuin varjellaan turhaan, koska se vie meidät lähelle sit muita ihmisiä. Sen. Kyllä. Se on tosi kiinnostavaa. Että miksi me, vaikka tämän periaatteessa tietää, niin miksi se on silti tuntuu vaikealta? Me ollaan vähän niin kuin olevinamme. Ollaan niin kuin eletään niin kuin ollaan olevinamme eläviä, mutta ei niin sitä ole. Et mun mielestä semmoinen, niin kuin, usein jos tulee joku hätä tai kriisi tai semmoinen joku äkillinen, vähän niin kuin niin, ikävä tapahtuma, niin silloin ihmiset niin kuin, jotenkin heittää sen semmoisen naamarin nurkkaan ja sitten on kauhean totta. Mut sitten taas helposti sen vetää päälle. Ja totta kai en mä sano sitä, ei voi kaikille olla avoin, ei voi aina olla auki. Mutta voi silti olla aito oma itsensä. Vähän enemmän kiinni ja välillä sitten. Tuossa on meille kaikille nyt opettu. Me ollaan opittu ainakin, että elämä on häiriö. Nyt mä unohdin jo se toisen opetuksen, mutta elämä on häiriö on niin hyvä, että jos sen muistaa, niin se on hyvä. Se varmaan riittää tästä muistiksi. Enkä mä siis, en yhtään ole tässä rassailemassa, että minä tiedän, millaista elämää. Välillä musta tuntuu, että en mä tiedä vielä mitään. Siis jollain tavalla, että hyvin tämmöistä kompuroivaa ja raadollistahan tämä elämä on. Mutta saa olla. Antaa olla. Just niin. Miten Leonard Cohenin biisissä sanotaan, että there's a crack in everything, that's how the light gets in. Vai mitä se just menee? Niin. Mikä on just tosi, tosi totta. Lukijakysymys. Onko joku tai kuka kirjailijan teos vaikuttanut oman teoksesi syntymiseen? Ja jos on, niin miten? Tämä on Jaana, joka kysyy tätä. Ei ehkä mikään semmoinen yksi tietty kirja. En osaa ainakaan nimetä, mikä se olisi ollut. Joo. Millainen lukija sä oot? No, mä oon huono lukija, mutta aika hyvä ja innostunut äänikirjojen kuuntelija nykyään. Okay. Mä rakastan sit niinku kuunnella kirjoja. Joo.
Ja se on ollut mulle suuri helpotus, koska mä oon niin kuin, no, 4 lapsen äitinä, niin kuin, vaikka olisi kuin hyvä kirja ollut, niin mä olin vuosikaudet niin väsynyt, että kun mä otin minkä tahansa kirjan, niin mä nukahdin, oli sitten päivä tai ilta. Et musta tuntuu, että sekin mun hävetti, että mä niin kuin, että miten mä oon näin surkea, että mä en saa kirjoja luettua, vaikka mä niin kuin, ja jotenkin sitten myös niin kuin tuntuu, että ei ole aikaa semmoiselle. Mutta nyt tuo äänikirja mahdollistaa sen, että samalla kun siivoo tai laittaa ruokaa tai kävelee tai mitä tahansa, niin voi kuunnella. Niin se on musta aivan ihanaa. Ja sitten sä voit kuunnella samalla, kun sä liikut, kun se liikkuminen on niin sulle tärkeä. Se on mulle niin tärkeä. Joo, kyllä. Mitä sä kuuntelet juuri nyt? Mitä sulla on kesken? No itse asiassa juuri nyt postiluukusta eilen kolahti Helmi Kekkosen uusin romaani Tämän naisen elämä. Anteeksi. Oho. Niin sitä luen. Niistä rauhassa. Joo. Mutta sä luet sitä oikein, joo. Nyt mä sitä luen, koska joo, mä sain fyysisen kirjan. Niin, mutta mulla on myös sillä, että mulla on muutama äänikirja niin kuin kesken. Että mä, aamulla kun mä joogaan, niin mä saatan kuunnella jotain, koska mulla on semmoinen fiilis. Ja sitten mä vaihdan, kun mä lähden kaupungille tai jonkin palaveriin, niin mulla onkin joku toinen kirja. Mä oon tämmöinen niin kuin multitaskaaja. En aina. Jos on joku todella niin kuin koukuttava juttu, niin sit mun on pakko kuunnella sen. Mihin sä oot ollut viimeksi koukussa? No esimerkiksi Elena Ferranten kirjoihin, niitä mä oon nyt kuunnellut, ja mitä mä oon viimeksi kuunnellut, Neljäntien risteyksen, Tommi Kinnusen, Saara Turusen uusimman kirjan kuuntelin, mitä mä oon nyt. No tuossa ehkä ne, mitä tossa on hyviä vinkkejä jo, kyllä. Joo. Sä luit itse sun kirjan. Hei, Eeva Kilven kirja, siis naisen päiväkirja, se aivan ihana, ja sitten Rajattomuuden aika, niin niitä mä oon ihan läkähtyneenä kuunnellut myös. Mulla on tänä talvena, siis tai nyt niin kuin tänä vuonna tullut sellainen harrastus, että mä pakotan mun miehen ja koirat kuuntelemaan, mä luen joka ilta yhden Eeva Kilven runon niille ääneen. Mä ostin sen kirjan Kootut runot, kun se oli niin kaunis kirja ja se oli jossakin edullisesti. Ja sitten mä pakotan ne kuuntelemaan. Koirat yleensä nukkuu jo siinä vaiheessa, mutta mies kuuntelee kiltisti ja esittää vaikuttunutta hyvin uskottavasti. Toi on hyvä. Ihana ilta. Joo, ilta, kyllä. Kysymys yleisöltä. Oliko se tuolla? Ei, kun kysymys on, nyt mä ihan menen. Sekaisin, kun mä rupesin puhumaan itsestäni, mikä on todella typerää. Sä luit sun kirjan äänikirjaksi itse. Miltä se tuntui? Se oli aika kuumottavaa olla siinä pienessä kopissa, jossa jokainen niin kuin hiepahduskin oli liikaa. Että piti olla aivan stillis, aivan paikallaan. Ja se oli vähän niin kuin, se oli aluksi vaikeaa sen takia, sitten se oli kuuma. Sitten myös kyllä se oli vähän niin kuin se oman tekstin kuuleminen. Sieltä kun oli kuullakin, että pääsi kuuli sen niin selkeästi oman pään sisältä ja tulevaksi, niin välillä niin kuin hiki valuu, vaikka mä helposti hikoilen. Oli niin kuin välillä itketti, välillä oli jotenkin, mä huomasin, että on joku ahdistava kohta, niin musta tuntui, että mä en meinaa saada henkeä. Että siinä oli tämmöisiä ihan teknisiä haasteita hetkittäin. Välillä äänittäjät tuli viesti, että hei, tämä on niin rankkaa, että pidetään tauko. Sitten minulla itse asiassa syntyi hänen kanssaan kauhean niin kuin ihana semmoinen suhde. No siis, niin kuin, että mitä, mä olin viikon siellä joka iltapäivä lukemassa sitä. Mutta se oli siis ehdottomasti ihana kokemus. Ja kauhean palkitsevaa on ollut ihana kuulla sitten palautteita. Just siitä, monet on kokenut sen niin kuin tärkeänä, että mä olen itse lukenut sen. Sä luit sen tosi hyvin. Mun täytyy sanoa, mä harvoin jaksan kuunnella fiktioa, niin kuin, koska mä haluan, että sen teksti tulee suoraan, mikään ei tule siis sen mun ja sen tekstin väliin, niin se onnistui tosi hyvin siinä. Se oli musta tosi hienosti tehty. Hyvin tehty. Joo.
Joo. Meillä alkaa olla, mä katson kelloa ja kello alkaa olla niin paljon, että meidän on aika siirtyä jokaisen kirjaklubin lopettavaan 20 kysymykseen, joiden tarkoitus on paljastaa vastaajan todellinen minä. Katsotaan, kuinka tässä käy. Oletko valmis, Hanna? Olen valmis. Joo, aloitetaan sitten. Mikä kirja kaikkien pitäisi lukea? Kaikkien olisi syytä musta löytää semmoinen joku oma kirja. Ja suosittelen kyllä oman kirjan kirjoittamista, vaikka sitten pöytälaatikkoon, mutta ihan päiväkirjasta aloittaa. Ja, joo. Onko sä muuten kirjoittanut päiväkirjaa? Mä oon semmoinen ollut semmoinen raivokirjoittaja, tai aina kun mä oon ollut ihan raivoissa, niin mä oon kirjoittanut, koska joo, en semmoista tasasta kaunis kesäpäivä linnut laulaa. Semmoista en ole koskaan kirjoittanut. Mutta semmoinen purkausten kirja mulla on ollut. Minkä taidon haluaisit osata? Mä haluaisin osata soittaa selloa, skeitata ja sitten mä haluaisin tulla hyväksi kalligrafiassa. Mä koen jotenkin, että se on semmoista kirjaiten tanssia. Totta. Mitä pelkäät? Mä pelkään käärmeitä, pimeitä polkuja ja maailmansotaa. Mihin tuhlaat? Mä tuhlaan vesimeloniin ja mekkoihin, jos tuhlaan. Kumman olet ostanut viimeksi? Vesimeloniin. Missä asiassa olet ollut väärässä? Oh, missä en olisi ollut väärässä? Musta tuntuu, että elämä on koko ajan sitä, että mä totean, että mä oon ollut tässä väärässä ja korjaan tilanteen mahdollisuuksien mukaan. Kuka on muuttanut elämäsi? No jotenkin mä ajattelen, että joka kerta kun mä lähden tuosta niin kodin ulko-ovesta, niin mä ajattelen, että kenen tahansa kohtaaminen voi muuttaa mun loppuelämän, koska näin on monta kertaa käynyt, mutta kyllä mä ajattelen, että niin kuin ne kaikista rakkaimmat, läheisimmät ihmiset on muuttanut mun elämää eniten. Millaisessa tilanteessa valehtelet? Jos mä oon paniikissa. Milloin viimeksi kävi niin? No en mä muista. En mä muista. Ja sit mä oon hirveän huono valehtelemaan. Mä oon tosi huono. Et sit mä kyllä yleensä aina niin kun pyydän anteeksi. Mä en pysty elämään sen kanssa, että mä valehtelen. Joo. Mitä sanaa tai lausetta käytät liikaa? Mä sanon aina, että kuuntele. Niin kuin sille, että mulla on joku kiivas juttu menossa. Mä oon tajunnut, että mun pitäisi enemmän ja useammin sanoa, että kerro sä lisää. Mun pitäisi itse kuunnella enemmän, eikä pakottaa muita. Miten se onkin niin vaikeeta? Niin. En mä tajua. Aina pitää itse avata sua. Noniin. Jos voisit muuttaa yhden asian itsessäsi, mikä se olisi? No mä halusin olla kärsivällisempi, pitkäjänteisempi. Miten sun kärsimättömyys ilmenee? Kerro esimerkki. No, että mä oon hirveän hyvä innostumaan ja aloittamaan asioita, mutta mulla on usein haasteena, niin kun, jos on vaikka joku projekti, joka kestää 2 viikkoa, niin mulla on luultavasti ne 2 viimeistä päivää on mulle ihan kauhean vaikeaa, vaikka se olisi jotain mieluisaa tekemistä. Mun tekisi mieli jo aina siirtyä seuraavaan. Luulisin, että kirjan kirjoittaminen on tuollaisella ihmisellä tosi tuskaa, kun se on hidasta puuhaa kuitenkin. Ei se ole tuskaa, koska se oli, niin kuin, se oli itse asiassa tosi semmoinen ihana haaste olla kärsivällinen. Ja siinä mä sain olla kärsivällinen. Siinä ei ollut niin kuin, jotenkin, ja tietenkin ehkä se kertoo siitä motivaatiosta. Oli niin suuri motivaatio ja myös semmoinen kunnianhimo on tavallaan väärässä. Se on, kuulostaa negatiiviselta, mutta semmoinen, niin kuin, että halusi tehdä parhaansa, niin kirjan kohdalla se ei sinänsä häirinnyt. Joskus se kärsimättömyys oli just sitä, että mulla olisi hirveästi kirjoitettavaa, mutta mä en jaksa istua tässä. Mutta mä oon huomannut, että mua auttaa, jos mä liikun, niin sit mä jaksan taas. Että sit mä oon
oppii tauottamaan ja olen, että mä oon vähän väliin, musta tuntuu, että mä oon vähän semmoinen tarkkislainen, joka tarvii taukoja jaksaakseen sitten taas keskittyä. Joo. Siinä on myös oppi, joka me kaikki voitaisiin. Mä ainakin istun ihan liian pitkään paikalla, niin sen sieltä mä liikkuisin välillä. Mä haluaisin palata vähän tuohon kunnianhimo-asiaan, koska mä just tänään ajattelin, että kunnianhimolla on ihan turhan negatiivinen niin kuin kaiku, että ei saa sanoa olevansa kunnianhimoinen, vaikka mä ajattelen, että se ei liity esimerkiksi uraan, vaan se liittyy siihen, että just haluaa tehdä asiat jotenkin hyvin ja intohimolla. Mä toivoisin, että me voitaisiin jotenkin vapauttaa se sana pannasta. Voitaisiko sopia? Voidaan sopia, joo. Ja mun mielestä se on niin kuin, semmoinen täydellisyyteen pyrkiminen, niin joo, tavallaan se voi rasittaa ja olla niin kuin, mennä överiksi helposti, mutta siinä, että on utelias ja haluaa niin kuin, tutkia elämää ja maailmaa ja itseään ja muita ihmisiä ja mitä tahansa, niin eihän sehän on hienoa. Mun mielestä se uteliaisuus ja kiinnostus, ylipäätänsä se, että oppisi seuraamaan sitä omaa kiinnostusta, niin se kyllä johtaa musta harvoin väärään. Mm. Se johtaa aina johonkin seuraavaan upeeseen kiinnostukseen. Ihanaa, että sulla ei ole käynyt niin kuin monelle puhun, ehkä nyt saatan puhua itsestäni tässä, että tässä niin kuin 50 kieppä, niin huomaa, että ei jaksa enää innostua ihan niin helposti kuin ennen, mutta tuntuu, että sä oot säilyttänyt uteliaisuuden ja kiinnostuksen uutta kohtaa. Joo. Joo, Mikko just sanoi mulle, että koskakohan sä pääset tokalle. Että mä oon välillä varmaan just vähän kuin ekaluokkalainen, joka ihan innoissaan kaikesta edelleen. Se on ehkä, joo, se on tietenkin kiva huomata, että joo. On innostunut. Miten me pystyttäisiin, miten me saadaan se, miten vaalimme sitä itsessämme? Anna meille joku vinkki. Tästä tuli tänne live. No kyllä mä niin kuin ajattelin, että meidän pitäisi olla enemmän tekemisissä ja meidän pitäisi tehdä, niin kuin, no itse mä rakastan, niin kuin, mä rakastan liikkumista ja mä rakastan sitä, että ihmiset tekee yhdessä liikettä ja se on aina virkistävää. Ja tervetuloa mun ryhmään. Varmaan nyt on pakko. Hyvä, jatketaan. Mitä pidät suurimpana saavutuksenasi? No jos lapsia voi pitää saavutuksena, niin kyllä mä ajattelen, että ne on niin kuin suurinta, mitä mä oon saanut elämässä. Entäs niiden lisäksi? No siihen lisäksi varmaan tämä Ainoa kotini -romaanin palaute. Se on ollut ihan niin kuin tosi tosi arvokasta ja kaunista. Mikä on arvokkain omaisuutesi? Oma kehoni, Ainoa kotini. Jos saisit olla joku muu yhden päivän ajan, kenet valitsisit? Mä halusin olla mun mieheni, jotta mä voisin ymmärtää niin kuin häntä paremmin ja meitä paremmin. Ja se olisi musta tosi mielenkiintoista. Kiinnostava vastaus. Mitä ihmettelet? Mitä mä ihmettelen? Mä ihmettelen avaruutta, sähköä. Mä en voi käsittää niin kuin tämmöisiä asioita. Mä ihmettelen ihmisiä myös. Milloin viimeksi ihmettelit ihmistä? No, ihan joka päivä mä ihmettelen ihmisiä. Niin kuin musta tuntuu, että se on se, mistä mä, on, niin kuin, mistä mä puhunkin aina. Et, joo. Kaikenlaisia ihmisiä, joita kohtaan, niin se on musta suuri ihmettelyn aihe. Ihan vaikka olisi sitten joku niin kuin periaatteessa tuttukin tai hyvinkin läheinen ihminen. Tai usein juuri he ihmetyttävät paljon. Kyllä, joo. Mikä on paras tekemäsi päätös? Varmasti se on se, että haluan pitää itsestäni huolta. Joo. Mikä on lempipaikkasi maailmassa? Meidän Mäntyharjun kodin ranta. Mikä on hyödyllisin rutiinisi? Aamujooga. Tai semmoinen oma aamuharjoitus, jonka mä teen. Se ei ole ihan mitään puhdasta joogaa, vaan se on semmoinen mun oma juttu, jossa mä hengitän ja avaan kehoa. Minkä neuvon antaisit nuoremmalle itsellesi, jos voisit?
Varmaan semmoisen, että ota vähän rennommin ja kuuntele muita enemmän. Mitä olet oppinut rakkaudesta? No just sen, että sitä pitää kuunnella, sitä pitää varjella ja vaalia. Minkä suhteen muutit viimeksi mieltäsi? Sellerin. Mä oon aina vihannut selleriä ja nyt mä oonkin ruvennut tykkäämään sitä. Niin voi tapahtua siis. Niin voi tapahtua. Se antaa toivoa meille, ja, muille. Ja. Mikä herättää sinussa toivoa? Aamut. Mä rakastan aamuja ja mä oon aamulla aina ajattelen, että kaikki on oikeastaan aika ihanaa. Niin kuin, no joitakin poikkeuksia on, mutta yleensä mä ajattelin, että elämä on täynnä toivoa ja sitten iltaa kohti mun varmaan, en mä tiedä. Iltaisin mä ajattelen ihan toisella tavalla usein. Että niin kuin semmoinen melankolia ja niin kuin iloinen vaihtaa paikkaa mun sydämessä. Mutta ihana, että jokainen aamu on siis uusi. Nyt mä taas siteraan. Maija Angelou ehkä sanoi, että mahtava päivä, en ole vielä nähnyt tätä. Joo. Tästä tulee hieno päivä. Joo. Kiitos, Hanna. Kiitos.